Antti Vanne Owns Around Oy osakeyhtiöstä. Me tehdään 3D-ääntä kuulokkeisiin. Haluatteko te kuulla 3D-äänestä? Yes. Hyvä. Eli 3D-äänellä tarkoitetaan sitä, että saadaan ihminen huijattua kuulemaan virtuaalinen, on se puhetta, musiikkia, mitä tahansa ääntä, että se tulee jostain tietystä suunnasta ja tietyltä etäisyydeltä. Eli tosiaan puhutaan huijaamisesta, miten me saadaan digitaalisesti soitettua kuulokkeissa ääni siten, että se kuuluu edestä tai sivulta tai ylhäältä tai alhaalta, ja että tuleeko se kaukaa vai tuleeko se ihan läheltä. Onko se ihan kuiskaus tuossa korvan vieressä vai onko se jossain kauempana. Eli kun laitat kuulokkeet päähän, niin sä et kuule sitä sillä tavalla, että okei, nyt tässä on joku musiikki, vaan sä tunnet sen, että siinä samassa tilassa on vaikka joku toinen ihminen puhumassa. Ja tiedät tarkkaan se suunnan, missä se on. Se ei kuulu sun pään sisältä, se kuuluu ulkopuolelta. Tästä on kysymys lyhyesti sanottuna. Ja no kuka tämmöisestä on kiinnostunut? Maailmassa on pari-kolme vuotta sitten jo oli mitattu, että semmoinen 60 miljoonaa PC-pelaajaa, jotka pistää niinku efforttia siihen hommaan, että ne ostaa hyvät koneet, ne ostaa hyvät audiovehkeet, ne ostaa pelit, ne pelaa aktiivisesti. Ja erityisesti tämmöisissä FPS-peleissä, eli First Person Shooter, missä katsotaan ihmisen omien silmiä takaa, niin siinähän on visuaalisuus tärkeää, mutta kaikki tapahtumat ei ole nähtävillä, jolloin se soundi myös korostuu ja nimenomaan se, että mistä suunnasta se tulee. Se on yksi sovelluskohde. Toinen on leffat. Eli perinteisesti 90-luvulta asti ollut tätä 5-kanavaista audiota. Nyt on pari vuotta sitten tullut se, että kanavia voi olla vaikka 20 tai 40. Kaksi isoa toimijaa, jotka tekee 3D-äänet leffoihin. Sitten ja sitten erityisesti mobiilisti, kun näitä katsotaan, eli tarkoittaa tabletin ruudulta, niin silloin käytetään käytännössä aina kuulokkeita. Ja tablettejahan menee semmonen, pelkästään 2 suurinta valmistajaa tekee noin 100 miljoonaa tablettia vuodessa. Ja tutkimusten mukaan niitä ehkä jo puolet ihmistä käyttää viikkotasolla siihen, että katsoo TVtä, katsoo elokuvia sieltä tableteilta. Ja sitten kolmas mielenkiintoinen juttu, mikä nyt on ehkä hype aallonharjalla, mutta ei vielä oikein lukuja tiedetä, niin on 3D-lasit, Oculus, Microsoftin HoloLens. Näissä on tosi tärkeää 3D-ääni. Oculuksessa onkin jo, mutta se on vähän simppelisti tehty. Ja tässä oli tämä motivaatiopuoli, eli nyt jos me ynnäillään, niin meillä on tässä, se menee äkkiä, 100 miljoonia potentiaalisia asiakkaita. Miksi tätä ei ole tehty? Siksi kun tämä on vähän hankala tehdä. Me osataan tehdä tämä sillä tavalla, että me personalisoidaan se per henkilö. Me katsotaan ihmisen anatomia, joka vaikuttaa tähän 3D-äänen kuulemiseen. Me skannataan se ja meidän jatkossa on tarkoitus tehdä se kännykällä, se anatomiaskannaus. Silloin se toimii kaikilla. Ja tiimissä mä vedän tätä, sitten tässä on CTO:na kaveri, joka näitä on tehty 2003 vuodesta alkaen. Ja meillä on 3 sijoittajaa tässä ja hallituksessa kans sitten kovia teknologiakavereita, jotka myös osallistuu tähän kehittämiseen. Ja tällä hetkellä haetaan oikeastaan sitä, että kuka on tästä kiinnostunut, tulee meidän konttorille skannattavaksi ja ensi vuonna kuuntelee tämän demon ja kertoo, että mitä tykkää.